Kiinalaisen puhelinvalmistajan Huawein sisaryhtiö Honor on kasvattanut markkina-asemaansa Suomessa vauhdikkaasti, houkutellen erityisesti nuoria ostajia. Tässä videossa tutustutaan Honorin alle 200 euron hintaluokkaan sijoittuvaan 7 Lite-malliin. Asian perehtymättömän silmään puhelimen teknisissä tiedoissa ei ole juuri mitään erikoista hintaluokassaan, sillä se sisältää nykyään jo melko yleiset 2 gigatavua keskusmuistia ja 16 gigatavua tallennustilaa. Tarkkasilmäisen huomio kuitenkin kiinnittyy Huawein omaa tuotantoa olevaan Kirin 650 järjestelmäpiiriin, joka on sama mitä käytetään Emo-brändin huomattavasti arvokkaammassa P9 Lite-mallissa. Puhelimen paketoinnissa tai sen sisällössä ei ole juuri yllätyksiä. Puhelimen näytön päällä on kirkas muovinen tehdaskalvo, jota voi hätätapauksessa pitää suojana, kunnes saa hankittua paremman ratkaisun. Kalvo on kuitenkin parempi kuin esimerkiksi Samsungin malleissa, joissa tehdasmuovit ovat umpimustia. Pakettiin kuuluu puhelimen lisäksi ainoastaan micro-USB-kaapeli, laturi ja SIM-korttikelkan avaamiseen tarkoitettu työkalu. Laturi on peruskauraa 1000 mAh latausvirrallaan. Kun alkuasetukset on annettu ja puhelinta alkaa käyttämään, voi tottumattomalla käyttäjällä mennä sormi suuhun. Melkein jokainen Huawein omista sovelluksista kysyy lupia käyttää erinäisiä puhelimen toimintoja. Kysymykset ovat peräisin Androidin 6-version uudesta käyttölupien hallintaan liittyvästä ominaisuudesta, joka on tarkoitettu lähinnä kolmannen osapuolien ohjelmien kaitsemiseen. Jostain syystä Honorin omille ohjelmille käyttölupia ei ole annettu valmiiksi. Alkuhäslingistä selvittyä Honor alkaa näyttää kyntensä. Tehoa löytyy synteettisissä testeissä noin kaksinkertaisesti muihin saman hintaluokan puhelimiin verrattuna. Tämä näkyy myös arkikäytössä, sillä sovellukset aukeavat vikkelästi eikä puhelinta tarvitse juuri odotella. 2 gigan käyttömuisti riittää pitämään muutaman kevyen sovelluksen nopeasti saatavilla, mutta esimerkiksi kameran käyttäminen potkaisee muistissa olleet ohjelmat sivummalle. Huawein EMUI-nimeä kantava kuorutekerros Androidin käyttöliittymän päälle jakaa mielipiteitä. Erillistä sovellusvalikkoa ei Samsungin tai Sonyn tyyliin löydy, vaan kaikki ohjelmat sijaitsevat suoraan kotiruuduilla kuten iPhoneissa. Myös asetusvalikot ovat ottaneet mallia rutkasti Applen tuotteista, mikä saattaa tuntua oudolta, jos on käyttänyt aiemmin muiden Android-valmistajien puhelimia. Kuitenkin on sanottava, että EMUI tuo mukanaan myös oikeasti käyttömukavuutta parantavia toimintoja, kuten todella monipuoliset mahdollisuudet vaikuttaa asennettujen sovellusten virran käyttöön. Toiminto on jopa parempi mitä Sonyn takavuosien Stamina-tila. Puhelimen akkukesto olikin testijaksolla varsin hyvä. Honorin kamerasovellus on myös erittäin monipuolinen ja sisältää monia ominaisuuksia, jotka muut valmistajat ovat säästelleet kalliimpiin malleihin, kuten hidastusvideo ja kattavat manuaalisäädöt. Kamera on teknisiltä tiedoiltaan linjassa muiden valmistajien kanssa 13 megapikselin tarkkuudellaan. Sillä voi ottaa myös täyden teräväpiirron videota sekä hidastusvideota VGA-tarkkuudella. Hyvässä valossa kameralla saa varsin asiallista jälkeä, mutta hämärämmässä valaistuksessa kuvien laatu sekä tarkennusnopeus kärsivät. Kokonaisuutena Honor 7 Litestä on hankala löytää haukuttavaa, varsinkin kun ottaa huomioon, että sitä myydään tällä hetkellä alle 170 euron hintaan. Puhelimesta löytyy lähestulkoon kaikki ominaisuudet, mitä realistisesti voidaan vaatia, ja monelta osin enemmänkin. Ainoastaan NFC:n sekä gyroskoopin puuttuminen ominaisuuslistalta voidaan kyseenalaistaa, mutta muuten kyseessä on kilohinnaltaan varmasti paras puhelin tässä hintaluokassa.